on keskiviikko, 21. päivä kesäkuuta. Suljin tuossa äsken just koneen. Kello on tällä hetkellä noin 1:05. Tuossa ehkä puoli tuntia, ei varmaan puolta tuntia ihan ole aikaa, kun suljin koneen, mutta tein siis etäpäivän ja tänään on vuoden paras päivä. Mä jäin siis lomalle. Nyt alkoi kesäloma. Fiilis on ihan, joo, siis aivan ihanaa. Ei tarvitse tehdä kuukauteen töitä, pian siis kaikki 4 viikkoa putkeen. Huominen vielä olisi periaatteessa ollut työpäivä, mutta mä pian, mulla on sen verran ylitöitä kertynyt, niin pian sitten noita liukumia vähän pois, niin pian huomisen päivän vapaata. Aika kiva fiilis. Ja loma alkaa oikein sillä mukavasti. Mä oon tuossa parin tunnin päästä menossa ensin hierojalle ja sitten sen jälkeen kynsihuoltoon. Et oikein mukava loma-aloitus. Mitään kauhean erityisiä lomasuunnitelmia mulla itse asiassa ei ole tälle kesälle. Ainut mitä on suunnitellut, niin aion kiertää kirppareita ja sitten museoita tai näyttelyitä. Museoita ja näyttelyitä. Ainakin niin kuin ihan näitä lähialueenkin, niin mulla on näitäkin näkemättä. Aina tulee lähettyä johonkin kauemmas ja sitten siellä katteltua, mutta sitten nämä lähialueen näyttelyt ja museot on kiertämättä. Tai olen nyt jotakin tietysti kiertänyt, mutta en niin kuin kaikkia. On myös paljon semmoista, mitä ei ole nähnyt. Niin nyt mä sitten ajattelin, että okei, nyt lomalla sitten niitä. Ja voi olla, että jossakin kohtaa käyn jossakin reissussakin. Siis säät kyllä höllii. Siellä on nytkin varmaan 20, en tiedä paljon, katsotaan mitä näyttää säätiedotus. 26 astetta. Viime viikko ja tämä viikko on ollut kyllä tosi lämmintä. Oikein mukavaa kyllä. Nautitaan nyt näistä. Tosin huomiselle on ilmeisesti luvattu vähän sateita ja ehkä ukkostakin ja sitten perjantaille. Ja nythän on siis juhannusviikko. Viikonloppuna on tosiaan juhannus. Et pikkasen nyt sitten juhannukselle näyttää epävakaisemmalta, mutta katsotaan. Eilen oli tosi kiva työpäivä ja siis koko päivä. Meillä on yksi mun työkaveri, joka on siis pitkän aikaa tehnyt mun kanssa töitä samassa huoneessa. 20 vuotta itse asiassa ollaan tehty yhdessä töitä. Niin hän on jäämässä eläkkeelle nyt kesällä ja piettiin hänelle vähän sitten eilen semmoista hömppää töissä ensi aamulla ja sitten vähän keskellä päivää yllätettiin sitä kans hömppäjutuilla ja sitten me vielä yllätettiin se illallakin, haettiin se kotoa ja mentiin koko työporukalla sitten syömään. Käytiin syömässä 3 ruokalajin illallinen ja oli todella, todella hyvää ruokaa. Ja me lähdettiin sieltä syömästä ehkä joskus 9 maissa, niin siinäkin kohtaa oli vielä niin lämmin, aivan niin kuin lehmän hönkäys, kun lähdettiin ravintolasta ulos, niin mentiin vielä sitten terassille yksille porukalla ja tänään tosiaan oli toki sitten työpäivä, ettei nyt sillä lailla mitenkään mopo lähtenyt keltään käsistä, mutta niin kuin istuttiin ja nautittiin ja juteltiin. Ja oli kiva ilta tai kiva päivä eilen. Vähän semmoinen haikea fiilis on. Tuntuu oudolta, että sitten kun mä palaan töihin lomalta, niin hän ei sitten enää siinä töissä sitten olekaan, että on jäänyt sitten jo pois. Niin tuntuu oudolta, kun hän on kuitenkin aina siinä ollut. Hän on aina ollut töissä, niin vähän sellainen outo ja haikea fiilis, mutta nämä kuuluu asiaan, nämä tämmöiset. Juhannukseksi ei oikeastaan ole myöskään mitään niin kuin erityisiä suunnitelmia. Lapset on lähdössä kaikki mökille isänsä kanssa ja sitten mummo ja papan kanssa ja niin poispäin, sinne tulee väkiä ja sukua ja kaikkea. Minä en ole sinne menossa. Tuossa sitten vähän mietittiin, että olisiko lähdetty heti tyttären kanssa nyt niin kuin johonkin käymään reissussa. Mutta ei nyt sitten varmaan kuitenkaan, koska he on menossa sinne mökille ja he lähtee sinne perjantaina, niin pitäisi sitten saman tien oikeastaan tulla takaisin. Ja mä tykkäisin lähteä vaikka sitten vähän pitemmäksikin aikaa saman tien. Tuntuu, että vähän kiireellä olisi sitten lähtö, niin ei nyt varmasti tässä kohtaa. Ja katsotaan nyt sitten, mitä tässä loman aikana tulee touhuttua. Todennäköisesti mä kuvaan vähän enemmän nyt sitten kuin mitä tässä viime aikoina. Tuntuu, että viime aikoina on ollut niin
hektistä, että on pikkasen vähemmälle jäänyt tuo kuvaaminen. Ja sitten kun ei ole ollut sillä lailla oikeastaan yksin, niin sitten se kuvaaminen on jotenkin hankalampaa, kun on paljon porukkaa ja kaikki ei välttämättä halua tulla mun videoille aina, niin sen takia kuvaaminen on ollut vähän vähäisempää. Ja niin, ja sitten tietysti kun töitä tekee, niin se vie iso osan päivästä, niin nyt on ehkä paremmin sitten aikaa lomalla höpistä tänne kamerallekin. Kaupassa olisi tarkoitus mennä käymään. On täällä taas vähän kauppalappua suunnitellut. Uuninpuhdistusainettakin on suunnitellut ostavani, en tiedä, varmaan kuukauden saa aina vai ostamatta, mutta ehkä mä nyt ostan sen. Se on kirjoitettunakin tähän. On se ollut varmaan kirjoitettuna aikaisemmillakin lapuilla, mutta se on vaan jotenkin aina jäänyt. Ja hyttysmyrkkyä pitää ostaa lisää. Siitä on käytetty edellinen purkki loppuun ja kaikkia muutakin. Mutta mä menen käymään kaupassa ehkä, mietin, että menisinkö käymään nyt vai menisinkö sitten samalla reissulla, kun lähden sinne hierojalle ja kynsien laittoon, niin ehkä käyn kaikki samalla kertaa sitten, kun pitää autolla lähteä liikenteeseen joka tapauksessa. Kyllä huomaa, että neiti on talossa taas tällä erää. Meidän keittiön pöytä näyttää nyt koko ajan niin kuin tämmöiseltä. Joo. Huomasin just, että mä katoin teille muuten Ylivieskan säätä. Se oli jäänyt mulle, kun me mietit, että lähdetäänkö käymään siellä nyt pikavisiitillä. Mutta siis Seinäjoella on 28 astetta tällä hetkellä. Ylivieskassa oli se 26. Joo, ja huomiselle luvataan siis ukkosta tänne nyt, kun mä katson tätä oikean paikkakunnan säätiedotusta. Ei vaan tälle päivälle, hyvänä aika. Joo, tälle päivälle jo apua. Ja huomiselle vesisaetta. Että semmonen juhannussää viikonloppulle kyllä näyttää hyvältä, ainakin tällä hetkellä. No niin, täällä mä oon justiin autossa tässä hierojan pihassa, on pikkasen etuajassa menossa. Ajattelin tuossa, kun ajelin tänne päin, että nyt ei tunnu yhtään niin kuin, että olisi loma alkanut. Onko se nyt oikeasti alkanut? Jotenkin viikonloppuna mä olin ihan niin kuin jo lomamoodissa, että okei, oli niin lämmintä ja mä istuskelin vaan kotona terassilla ja nautiskelin olostani ja jotenkin niin kuin tuntui, että mä oon niin lomalla jo. Että pari päivää ja sitten mä oon niin kuin oikeasti lomalla ja jotenkin tuntui, niin kuin, että oli jo. Mutta nyt on niin kuin taas, että okei, että onko mä niin kuin lomalla? Ei jotenkin niin kuin tunnu siltä tai tajua sitä vielä, mutta enköhän mä tässä nyt vielä lomafiiliksiin pääse. Että joo, nyt mä menen tuonne hierojalle ja sitten sinne kynsihuoltoon ja ruokakauppaan ja sen sellaista. Siis mihinkä mä nyt tämän kameran tunnen? Täällä on hierojalla käyty ja nyt mä oon tässä kynsihuoltopaikan parkissa. Mulla oli tässä tämmönen tunnin väli. Mä en viittinyt lähteä kotia. Pikkasen oli nälkä, niin mä kävin kaupassa sen verran, että kävin ostamassa tommosen pienen ruisleivän ja sitten pillimehu. Täällä on pillimehu sisällä. Ruisleivä ja pillimehu, että saa vähän jotakin syötävää. Mä en viittinyt siis ruokaostoksia mennä. Mitenkä mä saisin piettyä tätä kameraa? Niin en viittinyt ruokaostoksia mennä tekemään, kun tää auto on kuitenkin niin lämmin ja mulla menee tuolla kynsihuollossa vielä tunteroinen, niin mä menen sitten kunnolla vasta ruokaostoksille sen jälkeen. Ja nyt mun pitäisi löytää sitten uusi hieroja, koska tää mun hieroja, millä mä oon käynyt pitkään aikaa, niin hän jää nyt sitten äitiys, tai mulla oli siis kunnia olla hänen ihan viimeinen asiakas. Hän jäi nyt sitten ensin kesälomalle ja sitten äitiyslomalle. Et nyt pitäisi sitten jatkossa syksyllä jonnekin löytää uusi hieroja. Ehkä mä menen tuonne samaan paikkaan hänen tuuraajalle, pitää nyt katsoa. Mun kynsienhoitajalla oli tuossa vielä edellinen asiakas pikkasen kesken ja sillä oli tässä ulkopuolella pöytä ja pari pientä tuolia, niin tuli sitten tähän istuskelemaan ja odottelemaan, niin ei tarvitse tulla sisällä istua. On niin mukavan lämpöinen päivä. No niin, täällä on kuulkaa kello 8 illalla. On justiin tullut kotiin ja kynnet on taas laitettu ja hierojalla käyty ja sit mä olin aika pitkään puhelimessa tuossa ystävän kanssa välillä ja istuin siis autossa ja höpöttelin hänen kanssa ja sitten mä kävin ruokakaupassa ja mä ajattelin, että nyt mä voisin pitää tämmösen perinteisen ostosten esittelyn taas. Sellaista ei ole hetkeen tullut piettyä. Itse asiassa täytyy tässä kohtaa sanoa, että lapseni ovat antaneet aika, sanotaanko, värikästä palautetta siitä, että äiti, että sun ei ole pitänyt ostaa yhtään mitään ja kaikilla sun videolla sä niin kuin esittelet jotain sun ostoksia. Niin, ja he sanoi siis sen ennen edellistä videoa ja mä vastasin heille, että niin, että ottakaapa vaan kuinka mun seuraava video alkaa.
Sehän siis alkoi sillä, muistatte, sillä 25% kupongilla. Ja siinä kohtaa mä en muuten näyttänyt sitten lopulta, että mitä sillä pussissa oli, mutta mä voin näyttää nyt. Siis mulla on jalassa. Ostin siis tämmöset ihan tämmöset mustat peruskaprit. Elikkä ihan tommoista perusvaatetta ostin. Mustat kaprit. Nämä on kivaa tämmöistä ohkaista kangasta. Menee nyt kesäaikaa töissä toimistolla ja sitten vapaa-ajalla. Mutta nyt mä esittelen teille, että mitä tuolta ruokakaupasta ostin. Ostin semmoista täydennystä. Meillä nyt tuommoista lihaa ja tuommoista niin kuin kaapissa on tällä hetkellä ihan mukavasti. Mutta katsotaan, mitä mä löysin. Tai mitä mä ostin. Ei. Ei ole todellista. Siis tein just tommosen tosi hienon esittelyvideon mun kaikista ostoksista, mitä olin ostellut. Ja tytär tuossa tuijotteli takana ja mä hämennyin niin paljon, että mä en tallentanut. Mä en siis kuvannut ollenkaan, että tää oli nyt tämmönen ostosten esittelyvideo, että mä en jaksa ruveta uudestaan. Mutta niin kuin näkyy, niin pepsiä on ostettu. No niin, moikku! Ottakaa papaa, kuinka mun seuraava video alkaa.